Ota ylös vaan. Tuntuu aika heviltä kelata. Oot sä ihan varma, että et haluu itä? Kela vaan. Yhteisiä pisteitä. Tuntuu ihan miehekkäältä. Nyt tekee vesipapa jopa. Tekeekö? Joo. Ei se nyt ainakaan liiku. Onks paddle kiinni? Onks siellä mitään? Tää tuli kylkeä siellä. Se on jotain roskia mukaan. No siinä on joku tömpärä siis. Joo. Ai, väärä häly. Verrattuna häly. Anna mennä suoraan, tää on hyvä. Käännetään vähän. Jos joku taistelu tekisi ihan terää tähän. Nyt on hyvä. Hyvä syy. Joo, nyt ollaan oikealla paikoilla. Eikö sä Pate vaan askit tupakkia siitä? Anna tulla siihen, niin me ihan rauhoittaa. Hengaille tuohon perään. Ota sun juoma mukaan. Ai, sulla on näköisiä aarteita, mitä sä et ole suittanut. Niin. Miksi ei takana ollut vedessä? Se on seuraava. Yritetään vaalean jälkeen. No niinku... Tuollahan sun olisi pitänyt avata tää peli. Mikä sieltä löytyy? Toi pinkki. Täällä on tämmönen pinkki. Joo. Sanotaan, että tuossa on nyt kaikenlaista väriä käynyt vedessä, mutta ei oo käynyt pinkkiä. Saattaa ihan oikeesti katsoa kamelin selän. Ei ne Korkeakoskeen uistimella pistänyt sarjatuotantoa ihan sattumalta. Mulla on tossa niin silakka, missä oli se pinkki verkko siinä kuljessa. Joo. Mä vähän lähin jo tohon suuntaan kokeilemaan. Pitää kyllä kaivaa vähän niinku kovempia aseita täältä esiin. Perkele, mulla oli yksi kova ase, mutta se on jossain tuolla Pyhäjärvessä. Siellä on lähtee tommonen punainen ällä.
Se on se väärinpäin. Ei oo. Se on solmu. Se sama tapa. Tosta noin roskaa tai 10 kilon. Joo. Kyllä tää niinku itse asiassa vähän alkaa olemaan niinku niitä hetkiä, kun me lyödään tätä kiinni. Jos sä haluat laittaa se iso vapaa, niin laitetaan mun ambassadori. Tosta tulee meinaa varmaan vähän vastusta. No niin, saattaako se koko ajan? Kyllä. Ollaan oikeesti, nyt ollaan paikalla taas. Tää on se seesteinen hetki ennen tärkeä. Iso simpukka kyllä pyristelee painolasti. Joo, se on totta. No ne Viialan simpukat monta kertaa on ihan hyvä vastaus. Joo. Paljon ne voi. Hyvä, tää tulee yksi tällainen. Melkein tekis mieli ottaa vapaa käyntiin. Tuolla yksi kalakko. Ja oikein tosi hyvä. Kato paikalla. Onhan nyt enää 29 28. Tuolta tulee äkkiä. Tai jotain osumaa. Hyvimmällä menee vapaa patteri. No siitä. Noin teki ihan Ei oo enää. 180. Mitä? Jäti kivikkoon poikki. Älä vittu. Joo. Ai siiman poikki? Joo. Ai noin no. Tää napsahti vaan. Joo. Voi helvetti. Kuitenkin tässä näyttäisi olevan vielä 4-5. Oli mun toinen kalustotappio. Huhhuh. Se vaan rupes saman tien pomputtamaan siellä ja... No sulla oli jarru sen verran kovalla, että se napsasi saman tien. Joo, ei, siellä on jotain kiviä, ne voi olla aika terävä Niin reuna joo, siinä. Syvennys ja... No urheilu. Tää niinku fyysisesti aika rankkaa. Mä kerran helasin tosi nopeesti tosta noin ja mä oon käynyt tuolla keulassakin. Ja ne on helppoja. Se on urheilu, niin urheilukalastusta. Sen kautta, kun sinne juoksee pohjastamaan ton kyykkiin, niin otetaan vähän etäisyyttä tähän rantaan. Jopa juhannuksena niin vähän hillitsee sitä ilaa.
toteuttaa. Mutta kyllähän tässä me ollaan selväpäistä joukkoa kuitenkin, että me ymmärretään, että tässä näin me ei voi menestyä. Jotakin täytyy tapahtua.